Moi! Tässä videossa me arvostellaan tämä setti. Okei. Eka figuuri. Nämä printit on todella hienot ja nämä kädetkin on aika hienot. Sitten hupussa on tämmöiset kuviot. No ihan kiva lisä. Mutta nämä printit onkin siis sairaan hienot. Siis mä en taju. Täällä takanakin on tosi hienot tämmöiset printit. Joo. Ja sitten on ihan kiva, että ne ei laittanut tähän figuuriin noita miakkoja. Ne laittoi tämmöisen 3 kärjen. Vai mikä toi on. Mut joo, todella kiva. No mennään sitten seuraavaan juttuun. Eli nyt tulee tää robotti täällä. Oho. Tää on todella kiva. Tää on kiva kun tää pyörii ja keikkuu. Niin se on ihan kiva. Mutta ei tässä oikein paljon muuta. Okei. Sitten otetaan täältä tämä. Tää on niinku tämmönen jalusta. Onko tää ydin? Laittakaa kommentti, jos mä oon väärässä. Muistaakseni tää oli ydin. Tän nimi. Mut joo, todella kiva. Ihan todella kiva tällainen niinku lisä tähän settiin. Tykkään. Sitten itse settiin. Joo, tää setti on todella hieno. Ja sitten tässä on tommoset hienot kivat miakkajutut ja tolleen ja noi vesijutut. Sitten tää pyörii. Ja todella kiva. Aina ja sitten tästä on myös tämmönen jalusta. No mikä tää on? Onko tää vähän semmonen jalusta? En mä tiedä. Mut joo. Mut se, niinku, tää on todella makee. Kivat siniset pallot. Tos. Kiva kun tää pyörii, aika kivaa. Nice. Eli no tän arvosana tulee olemaan 4/5. Kiitos kun katsoit. Nähdään ensi videossa. Se on moro.